Moro. Tää on Samiedu. Tää on Samiedu. Tääkin on Samiedu. Tää on kans Samiedu. Tää on itse asiassa kans Samiedu. Tää ei oo Samiedu. Mut siis tää on kyllä siis Samiedun. Ja mitä kaikkea täällä voit opiskella? Teatteritekniikka. Metalliala. Kosmetologiala. Liiketoiminta. Metsäala. Media-ala. Hius- ja kauneusala. No tää on rakennusala. Taideteollisuusala. Samiedussa ammatillinen koulutus on aina henkilökohtaistettu. Jokaiselle laaditaan oma suunnitelma, jotta opinnot sopivat elämäntilanteeseen ja tavoitteisiin. Tää ei ole vaan koulu. Tää on Samiedu.